Kaikille seuraa videon pariin. Tämä video aiheena on Vanimarssi tulevalla lauantaina 27. päivä. FC Jats vastaa Kupsi Akatemiaa. Kuopiolaiset tulee vierailulle Kuopiosta. Sinne otteluun lähtee poikkeuksetta, kun valitettavasti viimekin videolla sanoin. Valitettavasti kotiottelu ei pelastu. Olosuhteen pakosta stadionin, mutta sen vieressä olevasta Tekonurmaa pelataan. Ottelu alkaa kello 16, mutta marssi alkaa kello 15.35. Tartutaan stadionin edestä, Poristadionin edestä tartutaan. Tervetuloa kaikille FC Jatsin vaneillemme. Vanimarssi huutamaan. Mennään sitten Vanimarsista suoraan ottelupaikalle. Kansanaan meidät tärkeisiin 3 pisteen voittoon ja kotiavausvoittoon. Kupsi Akatemiaa vastaan. Tämmönen mainos, info, ideata, tervetuloa. Se on nyt. Morjesta pöytään.